Oh jee, siinähän se alkaisi olla ja on muuta sitten jännät hetket ihan kohtalaisen lähellä, koska elämäni ensimmäinen nokkaketjun vaihto alkaa olla sitä vaille valmis, että kohta käännetään avaimesta. Ja asiasta tekee vielä mielenkiintoista se, että meillähän ei ollut ajoitusmerkkejä käytössä tehtaan sellaisia, vaan tuo on ajoitettu itse omin pikkukätöisini ja pienellä niin kuin sillä, mitä nyt tuolta ammattikoulusta ikinä on takaraivoon jäänyt. Sen verran tuli takaiskua. Tuossa oleva nippa jossain kohtaa tuli nyrjäytettyä nurin nisko, eli poikki. Siihen tuli tehtyä pienet MacGyverit, eli 5,5 millin reikä, ja sittenhän siihen kiertyi kivasti pikku Esaapin suutin. Ja se sinne silikonilla kiinni. Eli nyt tuolta pitäisi ilma kulkea tänne säiliöön. En tiedä, perhana nyt oikeesti vähän jänskettäin. Mutta ei kai siinä. Avataan tallin ovia. Totuuden hetket ovat lähellä. Tässä vaiheessa jo luonnollisestikin jaa, eipäs kiitellä vielä. Katsotaan ekaksi, että mitä sanoo. Mitähän käy? Aikaisemmin tää on starttauttanut jonkun verran, mutta nyt se lähti jokseenkin kerrasta. Vikavalohan siellä palaa, mutta katsotaan, voitaisko sille tehdä jotain, mutta ainakin se lähti käyntiin ja pelaa. Hetki piti miettiä, että miten tuo kulkee tuolla tuo moniuraa hihne, mutta sain me senkin sinne syrtyttyä. Jonkun verran tuo nyt kärtsää tuo pakosarja. Kun tuosta öljytikusta syyti hieman öljyä, kun se huohotin jääty. Yes. Sillä lailla.